Okei, nyt mun pitää koittaa keksiä jotain semmoista, mikä ei kuulosta ihan kauhealta. No, mä oon Pekka Laurila ja mä oon Jyty Metropolin nuorisovastaava. Mä oon Helsingin kaupungilla töissä pysäköinnin tarkastajana. No, nyt mun pitää miettiä jotain. No varmaan se, kun mä pääsen kotiin töistä. Okei, nyt mun pitää koittaa keksiä jotain semmoista, mikä ei kuulosta ihan kauhealta, kun mä oon tosiaan pysäköinnin valvonnassa töissä. Niin, rauhallinen asenne. Selviydyn hyvin asiakaspalvelutilanteista sen takia, että mä oon kovin rauhallinen ja yleensä sitten ihmiset myös suhtautuu niin kuin sä suhtaudut niihin. No, mun miehen mielestäni mä olisin, oliko se joku merimursu tai joku tämmönen. No, lähinnä se, että voidaan vaikuttaa näihin meidän yhteisiin asioihin, esimerkiksi omaan palkkaan, vaikkapa se on ehkä monille se tärkein asia. Ja jos nyt mietitään niinku työsuhteiden kannalta tai virkasuhteiden kannalta niin kuin mulla, niin pystyy vaikuttaa siihen, että millaisilla pelisäännöillä siellä työpaikalla toimitaan.